Ai, Ossi, terve. Viekö terveisiä kotipuoles? Jätkä lähtee rakkavaa Raimun markkinointiesitettä. Onnea vaan. Paitsi, että mulla on se esite. Kiitos vaan sulle, kun sä tuhosit ne alkuperäiset kuvat. Mä pääsin näyttämään todellisen osaamisen. Tossi, ammattilainen. Se pystyy kääntämään tappionkin voitoksi. Kyllä säkin sen vielä jonain päivänä opit. Mitä tää on? Tämmösen syöt Annikalle viimeks kun yritystä. Jos vaikka muista lämmittäs. Pidä hauskaa. No ja, jos alkaa itkettää, niin tässä tällä. Venas päähän!